BESS-hankkeet eli akkuenergiavarastohankkeet ja datacenter-hankkeet on nyt Suomessa energiamurroksen ja vihreän siirtymän keskiössä. BESS-hankkeet tasapainottaa kysynnän ja tarjonnan vaihteluita ja datacenter-hankkeet tuo sitä toivottua kysyntää Suomen sähkömarkkinoille. Me Desprolla palvellaan uusiutuvan energian hankekehittäjiä, niihin sijoittavia tahoja ja myöskin rakennuttajia koko hankkeen elinkaaren läpi. Me palvellaan siellä ihan luvitus- ja esisuunnitteluvaiheessa hyvin laajasti erilaisissa teknisissä suunnitteluissa liittyen sähköverkkoon ja tietoliikenneverkkoon, ja myöskin hankkeen rakentamisen aikana toimitaan asiakkaan puolesta projektipäällikkönä ja pystytään tarjoamaan koko rakentamisvaiheeseen kattavasti kaikki asiantuntijapalvelut. Meillä Desprolla on jo 140 asiantuntijaa. Me ei olla toisaalta liian pieni eikä liian iso yritys. Me pystytään palvelemaan nykyään jo todella kattavasti uusiutuvan energian hankkeissa ja myöskin joustavasti. Eli aina kun tulee uusia palvelutarpeita, niin me pystytään niihin kyllä vastaamaan.